Mitä? En varmasti nouse vielä. Paljonkohan siis heräsin omia aikoja, niin mä näytän todella hehkeeltä. Mut siis vaikka mulla on tämmönen unimaski, niin heräsin omia aikojani, koska täällä on kirkasta, mutta kello on... Mitä se on? Siis mä en osaa analogista kelloa. Se on 6. En hitossa herää vielä. Nyt takas nukkumaan. Siis en mä ehkä oikeesti saa enää unta. Siis mä en ymmärrä. Mä menin nukkumaan joskus 2. Äiti älä suutu, jos katsot tätä videoa. Mut siis täällä on kämpässä varmasti siis yli 26 astetta lämmintä. Ja mä jostain syystä nukun yhä siis niinku täkin kanssa. Ei ehkä kannattais. Mutta nukunpahan kuitenkin. Niin ehkä minä nousen. Testaan mitä tapahtuu. Siis näitä on nähty näitä videoita, kun jotkut YouTuberit on silleen, nousin joka aamu 6 ja tämä tapahtui. Niin ehkä minusta nyt tulee tämmönen menestyjä ihminen vihdoin, kun teen jotakin tälle unirytmille. Et se katkaa. Mä nukun siis joka yö Ikea-hain kanssa. Koska parasta uni seuraa. Mut joo, ehkä minä nousen pikkuhiljaa. Mä siis ajattelin tänään kuvata vähän tämmöstä niinku minun, työttömän arkipäivää. Eli päivää, jolloin mulla ei ole kalenterissa yhtään mitään, niin mä haluan niinku dokumentoida, että mihin se mun aikani niinku menee tämmöisinä päivinä. Ja mua vähän pelottaa, että mä pelaan videopelejä suurimman osa ajasta, mutta ei sitä tiedä. Mua ehkä vähän hävettääkin näyttää tätä kämppää tämmöisessä kunnossa, mutta minä toivon, että joku ehkä samaistuu tähän sotkun määrään ja inspiroituu siivoamaan ehkä myös. Mutta siis kattokaa, tää mattokin täällä on myltätty Banjon toimesta aivan hirveän näköiseksi. Siellä on mun kaikki pehmolelut, päiväpeite. Ja sitten, kattokaa. Siellä on hän, joka on syyllinen tähän kaikkeen kauheuteen tietenkin. Banjo. Ja jaksoin kuitenkin pedata sängyn. Juhu. Täällä on minun pehmolelukokoelma, eli minun ylpeyden aiheeni. Ja täällä kaikista tärkein, pieni Flat Erik, eli Fläsä. Ja kattokaa kuka tänne kerkesi kaikkien pehmolelujen keskelle. Ja oiskohan se nyt suihkuhommia sitten, minä luulen. Minulla ei ole kylpyä eikä saunaa, mutta silti mun pyyhe of choice on siis kylpytakki, koska mikään ei ole niin mukavaa kuin olla kylpytakissa tuolla puoli päivää vielä suihkun jälkeenkin. Mut joo, hiukset alkaa olla sen verran rasvassa, että nyt on pakko. Ikävää, mutta nyt on pakko. Mä en halua suihkua. No niin, hiop. Nyt on suihkuteltu. Ja siis rupesin miettimään, että että toi hieman huonosti nukuttu yö voi myös johtua siitä, että eilen tuli juotua hieman kolajuomia. Ja shoutout ystävälleni Joonakselle, joka tarjosi mulle mokkamestareilta cold brew kahvia, joka oli siis aivan todella hyvää. Siis, ja tietenkin karamellisiirapilla, koska millä muullakaan kahvia juodaan
niin maistui aivan semmoiselta niinku mokkapalalta suorastaan. Oli aivan ihanaa. Mutta joo, mä en tiedä, minun pitäisi ehkä ruveta syömään aamupalaa, mutta kattokaa mikä on tämä keittiön tilanne myös täällä. Mut sitä kun päästään itsensä ja kämppänsä tähän kuntoon, niin tässä muuten ihan siis todella hyvää leikkelettä. Mä ostin tätä, kun mä yleensä ostan 11 papumerkkistä, mutta se oli kaupasta loppu, niin ostin sitten salami slices. Ja nää oli kyllä siis ihanaa. Mä kyllä yleisestikin tykkään salamista, niin minä en ihmettele yhtään, että mä tykkään tostakin. Ja banjolle aamupalaa tietysti. Tonnikalaa sinne. Ja nyt minä tiedän, mitä äiti ajattelee, että voi kauhea, että kissalle sinne kastehelmi lasilautasella laittaa ruokaa, niin laitankin. Ja tässä kohtaa päivää tietokone on tietenkin avattu ja siirryn siis tänne koneeni ääreen katselemaan hieman Netflixiä. Kattokaa miten hienoja lasialusia mulla on. Siis tämmösiä Game Boy-teemasia. Tai nää on niinku Game Boy-pelien kansia. Mun mielestä niinku todella hienoja. Todella hienoja. Joo, mutta nyt Netflixin pariin. Mulla on ollut nyt semmonen kirjoitustavoite, että kirjoittaisin joka aamu 10 minuuttia jotain ihan vaan tajunnan virtaa. Kutsutaan aamusivuiksi ilmeisesti, ja tämä on joku semmonen, mitä ilmeisesti luovat ihmiset, jota luovien ihmisten kannattaisi harrastaa, joten sitä minä teen. Pitää kans muistaa lääkkeet. Ja nehän löytyy Dosetista, niin kuin kaikilla 27-vuotiailla varmasti. On siis ongelma, että yksi mun mielialan tasaajalääke maistuu niin hyvältä, että tekisi mieli ottaa sitä vaan ihan vaan huvikseen. Mä oon tiettikö ollut 3 tuntia hereillä ja mulla on nyt jo semmonen olo, että mun pitäisi päästä takas nukkumaan. Ehkä minä menen pienille päiväunille. No niin, ja toinen herääminen. Nukuin siis päikkäreitä joku 2,5 tuntia. Koska siis miksi ei? Työtön voi nukkua. Ja se varmaan raivostuttaa kaikkia teitä töissä käyviä. Sori siitä. Mutta joo. Mä en taaskaan tiedä, jaksanko mä tää ruokaa. Tää on ihan kamalaa ja tää on mun niinku jokapäiväinen taistelu. Et jaksanko mä tehdä ruokaa vai en. Koska nytkin mulla on vaihtoehtona syödä mamanuudeleita. Koska ne on herkkua ja niillä saa pidettyä pidettyä nälkää hetken aikaa poissa. Mutta noin niin. Ja sitä varten mun ei tarvis putsata ihan mun koko keittiöä. Mutta kyllä mä oon luvannut nyt itselleni, että mä tämän päivän aikana siivoan mun keittiön.
nyt mä voisin ehkä kokiksen voimalla hieman editoida tätä videota. Ihan ettei tarvi editoida sitten koko hommaa putkeen. Mutta kattokaa miten ihana editointiystävä minulla on. Häntä nukuttaa. Onneksi minua ei enää nukuta, kun on nukuttu ihan kauhiasti, mutta voi että sua. Ja siis nyt kun käytin editointia oikeesti joku pari tuntia, niin nyt palkitsen itseni League of Legendsillä jälleen. Tää on niinku yllättävää, että mä oon pelannut sitä vaan niinku ehkä matsin vai pari tänään. Koska yleensä pelaa joku 10. Ja jos aavemaisesti liikkuu toi mikki, niin se on taas banjo. Ihanaa! Sain juuri äsken tiedon, että yksi tosi kiva työpaikka, johon hain, niin en päässyt haastatteluun. Ja siis mä olisin niin tarvinnut tähän haastatteluun. Ihan sama, vaikka en olisi päässyt edes pidemmälle, mutta mä tarvin haastattelukokemusta myös. Mutta ehkä sitten ensi kerralla pitäisi yrittää jaksaa uskoa työnhakujuttuihin, mutta tää on vaikeeta. Omalla alalla tällä hetkellä menee tosi huonosti ja niitä työpaikkoja ei vaan ole, niin sitten on vaan pakko tunkea avoimia hakemuksia joka paikkaan ja toivoa, että jossain kohtaa jossain nappaisi. Ja kyllä, minä en ole vieläkään saanut aikaiseksi tehdä oikeita ruokaa ja syön täällä leipää jälleen. Musta tuntuu, että tänään on semmonen päivä, milloin mä syön taas vaan pelkkiä leipiä ja nuudelia, mikä on siis erittäin epäterveellistä ja siitä pitäisi päästä eroon, mutta joskus on tämmöisiä päiviä. Mutta nyt vähän mieli paremmaksi sillä, että mä lähden pihalle, ulos ja kauppaan. Juhu! Otetaanko perinteinen siis ostosten esittely? Mä siis ite rakastan aina, kun ihmiset tekee näitä. Ainakin silloin vanhoina hyvinä vlogi-aikoina. Niin siis irtokarkkia, koska tarvitsen lohtua ja olen yksin. En voi tällä hetkellä saada halia keneltäkään, niin pitää ottaa rankat keinot käyttöön. Ja kokista, tai no siis, Rainbow Colaa, eikä mitään kokista, koska semmoisia ei ole. Ja siis tästä minä puhuin aamulla, että tätä minä ostan yleensä chili seitan leikkelettä. Se on oikein hyvää paahtoleivän kanssa. Ja sitten, perushoitoaine hiuksilleni ja viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, siis halvimmat konetiskitabletit, joita löysin kaupasta. Siinä oli mun ostokset tältä päivältä. Tänään on ollut tietenkin aika semmonen mitään sanomaton päivä. Niin kuin mun päivät nykyään monesti on. Toki päiviin mahtuu semmosia pieniä kivoja asioita, mutta mahtuu myös pieniä ei niin kivoja asioita. Mutta mulla on ollut aika paljon opettelemista siinä, että miten saada päivät niin kulumaan ylipäätään silloin, kun on työttömänä. Ja mähän olen ollut työttömänä nyt tammikuusta lähtien. Niin, tässä on ollut jo puolisen vuotta tätä arkea. Mutta en tiedä, miten tästä oppiiko joku tykkäämään tästä tällaisesta, että ei ole mitään tavallaan semmoista rutiinia. Ja mulla on kyllä harrastuksia ja ystäviä ja tolleen, että ne yleensä pitää mut järjissäni. Mutta mun mielestä oli ihan mielenkiintoista dokumentoida nyt tämmönen yksi päivä, milloin mulla ei ollut mitään. Tämmöiset päivät on mulle yleensä tosi hankalia. Ja tämmöisinä päivinä mä yleensä vaivun epätoivoon. Niin kuin oli mulla tänäänkin semmosia hetkiä, kun
olisi vaan niinku haluttanut paiskoa tavaroita tai tehdä jotain ihan yhtä kehittävää. Mutta en tehnyt niin. Oli kiva käydä kävelyllä ja tolleen. Sen verran kritiikkiä itselleni tästä päivästä, että syömiset on mennyt ihan päin prinkkalaa. Et en ole tosiaan syönyt muuta kuin jotakin leipää ja nuudelia. Ja varmaan sen takia olokin on vähän sen mukainen. Hei! Söin muuten irtokarkkia. Sehän auttaa aina asiaa. Mulla on tosiaan vähän huono tapa siinä, että jos mä saan jotain huonoja uutisia tai muuta, niin kuin nyt sain huonot uutiset siitä yhdestä työpaikasta, niin tuntuu, että irtokarkit on paras lohduttaja. Heti siis läheisten ihmisten jälkeen, mutta tällä hetkellä ei ollut mahdollista saada nopealla aikataululla keneltäkään halia. Mut joo, mä en tiedä, teinkö mä tänä iltana enää tässä muuta kuin editoin tätä videoa. On ollut jotenkin hirveän kiva editoida, kun ottaa huomioon, että mä olen siis aiemmat vlogit, mitä silloin aikoinaan kuvasin, niin editoinut iPadin iMoviella. Ja voin kertoa, että semmonen niinku tabletilla editoiminen ei ole mitenkään erityisen hohdokasta. Semmosta.